Ja sitten kakkososa jatkuu. Radio ei siltansa viettävä ääniartisti nieli kiukun kyyneleitä, mutta sai kuitenkin kuulutetuksi. No niin, kiitos vaan Olavi Ropelille hauskasta keskiyön pilasta, mutta eiköhän me kuunnellut hieman musiikkia. Tässä on Kaija K. ja Vapaa. Kun Antti oli kytkenyt mikrofonin päältä, hän teki mieli lopettaa koko touhu, lainata isänsä autoa, etsiä häntä huiputtoon Olavi Ropeli käsinsä. Virkaveli sai kuitenkin Antin toisiin ajatuksiin kertomalla, että Olavi oli kaikkien radioasemien riesa, ja hänen oli pakko palata panemaan puhelu poikki ennen kuin Ropeli olisi vienyt tilanteen todella kiusalliseksi. Se on siis kusettanut muitakin, Antti kysyi. Ainakin yrittänyt, kollega lohdutti tuskaista kollegaansa. Jatkossa panet kännissä olevat suoraan pois lähetyksestä, ja tässä on nimilista sellaisista tyypeistä, jotka ovat niin kutsuttuja radioammattilaisia. He soittavat aamusta iltaan kaikkiin mahdollisiin kilpailuihin tai keskusteluihin. Nyt kun olet vielä keltanokka, niin heidät kannattaa jättää väliin. Okei, sanoi Antti ja ryhtyi selaamaan nimilistaa. Kollegan vierailussa oli merkki, ettei kanava ainakaan aikonut sabotoida hänen lähetystään, mistä Antti sai aivan uudenlaista vimmaa jatkaa juontoa. No niin, meillä oli vähän vauhdikkaampi ensimmäinen soittaja, joka pomppasi kuin jalkavikainen sammakko lähetykseen. Antti yritti piikitellä häntä kiusannetta soittajaa, mutta nyt ovat linjat taas auki, otetaanpa seuraava soittaja. Antti oli suloisen tietämätön, että Etelä-Suomen Sanomiin oli lähtenyt erehdyksessä ohjelmatiedot, joissa luvattiin psykologin läsnäolo. Kuka siellä? Antti aloitti reippalaanilla. Maija. Hienoa, Maija. Mistä päin sinä soitat? Lahesta. Lahesta? Siis Lahdesta? Ei, kun Lahesta. Maija vastasi omituisen monotonisella äänellä. Kollega oli jo ehtinyt poistua, joten Antti ei voinut kysyä, että pitäisikö näin kummalliselta kuulostava soittaja tipauttaa heti pois. Yhtään Maijaa ei kuitenkaan ollut poikottilistalla. Mistä sinä haluaisit keskustella näin yöaikaan, Antti jatkoi. Susta. Musta? No, mitäs haluat kuulla? Sun lauluääntäs. Kun mä en osaa laulaa ja just sen takia mä haluan kuulla sitä. Mä nimittäin tapan itteni, jos en kuule sun laulavan. Kyllä se sun psykiatrina pitäisi tietää. Maija alkoi korottaa ääntään. Antti joutui taas tekemään pikapäätöksen, lähtisikö mukaan tähän psykiatrileikkiin vai ottaisiko turvallisesti toisen soittajan. Elämä oli täynnä haasteita, joten Antti teki ratkaisunsa. No, kun tässä saa olla hetken psykiatrina, niin tiedustellaanpa sitten potilaan vointia. Niin, Maija valpastui. Kysytäänpäs nyt vaikka näin aluksi, että ei kai se pelikanssin kypärä vaan ole alkanut käydä vähän ahtaaksi. Ihmeen pelikanssin kypärä. Eikö siellä Lahdessa pelaa se pelikans? Antti naurahti. Miksiköhän muuten jääkiekkoseura on ottanut sellaisen ison ja luvalla sanon aika tyhmän näköisen linnun tunnuksekseen? Mistä ihmeestä sinä puhut? Maija ihmetteli. No tässä siis sinulle vaikea aihe, Antti naurahti, mutta kerropas kun olet sieltä Lahdesta kotoisin, että millainen se on se teidän kuuluisa lihamuki? Ihmeen lihamuki. Mä olen kuullut, että lahtelaiset painovat kapakkaillan jälkeen jollekin snakarille, josta saa ostettua limumukiin sullottua kebablihaa. Siis, etkö sinä jo tajua, että minua ei kiinnosta mikään helvetin mukillinen kebabia, vaan minä teen itselleni jotain peruuttamatonta, jos et sinä ala välittömästi laulaa. Antti alkoi huvittaa naisen kyky eläytyä niin todentuntoisesti omaan osansa tässä potilaspsykiatrin roolileikissä. Vai että laulaa pitäisi? No kokeillaanpas vaikka tätä mikkihiiri merihädässä laulua. Jos Antti olisi tiennyt keskustelevansa oikeiden mielenterveysongelmien ja pelkotilojen kanssa painivan ihmisen kanssa, hän ei varmasti olisi valinnut tätä laulua. Kason mikki merelle lähtöi pikkukaarna purrellaan, vaikunkin tuuli vain yltyi, mikki laulaa innoissaan. Hiuli, hei, huolta nyt ei, merimies näin käy mertapäin. Hiuli, hei, huolta nyt ei,
Hiuli, hei, merimies, ei, pelkoa tunne, ei. Ja kun aallot mikkiä keinuttaa, koti rannat kauas jää. Oi, oi, mikä kummitus tuolla, haa, mikki aivan säikähtää. On meripeikko, härhähää, tyyrä, tätä. Purtes on heikko, aaltoihin jää tyyrä, tätä. Räärärää, tärätätä, oi, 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 pelkään, oi, voi. Armoa suovi emoni loi, kiltti peikkolle niin heikko, pelasta auta, oi. Minä teen susta saatana Jari-Kähärän valituksen sosiaali- ja terveysministeriön loppuun noin perkeleen kallonkutistusyrityksen. Sen voi luvata, että tuollaisen pölvästin takia minä alan itseni tappamaan. Jos sinua helvetin kohduntuhoa vielä kiinnostaa se lihamuki, niin tunge oma kyrpäsi pirtelökoneeseen, kilju Maija, iske luurin kiinni. Aluksi Anttia hirvitti suoraan lähetykseen päässyt karmea kielenkäyttö, mutta tarkemmin mietitty hän toivoi Maijan purkauksen sopineen jollakin tavalla tähän lyhyesti, mutta värikkäästi improvisoituu radiokuunnelmaan. Tässä kohtaa Antti katsoi viisaammaksi jatkaa radiopsykiatrin roolissa. No niin, täällä siis onkin nyt äänessä Jari Kähärä, ja onko meillä siellä jo seuraava soittaja langalla? Onko Jari Kähärä? Pelokas mies ääni kysyi. Oliko kyse sitten isänsä vitamiineista ja energiajuomista vai näiden sekoituksesta? Mutta Antti alkoi viihtyä kansanviihdyttäjänä ja päätti heittäytyä täysillä mukaan yöradion huumaan. Täällähän minä, sinun oma radiopöpisi, Antti hymähti. Mutta ethän sinä ole pöpi, sinä olet parantaja, soittaja huolestui. Kyllä, täsmälleen niin, minä olen myös ihmeparantaja. Mikäs sinun nimesi on, niin että voi muovalla sinitarvasta voodoo-nuke ja pistellä. Sitä pistelemällä pystyn parantamaan kaikki kremppasi. Sakari. Hienoa, Sakari, nyt minulla onkin valmiina täällä tällainen sinitarrasaku, jota alan nyt tökkiä suoristetulla klemmarilla, niin eiköhän se olo ala helpottua. Jari, Sakari kysyi varovasti. Niin, miksi sinulla on tuollainen ääni? Mitä tarkoitat? Sinä et kuulosta lainkaan Jari Kähärältä, Sakari sanoi. Antin teki mieli sanoa, että se johtui yksinkertaisesti siitä syystä, että hän ollut mikään vitu Jari Kähärä, vaan Antti Heittinen, jota alkoi kyllästyttää tämä radiopsykiatria pelleily, mutta hän kokosi itsensä ja sanoi, on ollut vähän kurkku kipeänä. Ota strepsilis. Täytyypä ottaa, Antti huokaisi. Juuri kun hän oli viheltämässä näytelmää poikki, Sakari iski kovan luokin kysymyksen. Minulla olisi pari keskeneräistä asiaa, jotka sinun tulisi ratkaista, ja ensimmäinen koskee sitä Kalikulaa. Kalikulaa. Oletko menettänyt äänelliseksi myös muistisi? Sakari närkästyi. Ja taas Antti oli nopeiden päätösten edestä panna peli poikki tai jatkaa näytelmää. Juu, plussa vie näköjään lähimuisti, joten viitsisitkö vähän valasta tästä Kalikulasta? Sakari huokasi raskasti, mutta suostui kertomaan vajat 4 vuotta sitten Rooman keisarina häirinneestä Kalikulasta, jonka senaatille vittulakseen nimesi hevosensa insitatuksen senaattoriksi. No johan oli tarina, Antti tunnusti, mutta mitä mun pitäisi tehdä? Selvittää, jäikö häneltä jälkeläisiä. Antti kuhlasi kiireesti netistä Kalikula, joutui pahoitellen toteamaan, ettei jäänyt, koska keisarilliseksi myös hänen vaimonsa ja tyttärensä oli surmattu. En minä sitä pöljää tarkoittaa, vai jääkö sitä hevoselta perillisiä? Sakari suuttui. Antti vilkaisi uudestaan Kalikulaa käsittelevää sivustoa. Siis puhutaanko me tästä Kalikulasta, joka on kuollut melkein 2000 vuotta sitten? Antti varmisti. 1969 vuotta sitten, kyllä. Kun mä en muuten ole kiinnostunut eläinten sukupuista, niin miten mä voisin tietää jonkun 2000 vuotta sitten ottaa vanhan konin panoista, Antti alkoi kyllästyä psykiatripelleilyyn. Jaha, että tuollaisella asenteella sitä hoidetaan ihmisten psyykettä, Sakari tiuskaisi. Voimmeko me edes selvittää sen Napoleonin siskon sekoilun? Puhutaanko me nyt taas jostain historian henkilöstä, Antti kysyi varovasti. No kuule, mitä luulet? Antti ei kiinnostunut odottamaan seuraavaa historiallista tietopakettia, mutta Sakari esitti jatkokysymyksen.
Miten luulet niiden palvelustyttöjen pärjänneen myöhemmin elämässään sen sekopään vaatimusten jäljiltä? Jaa, on se varmaan vaikeeta ollut. Antti kokeili uutta taktiikkaa. Mikä? Elämä sen tragedian jälkeen. Minkä tragedian? Sakari vastui. Antti ei kestänyt enää tätä kummallista on er kuurupiiloa, vaan alkoi pauhata. No en minä saatana tiedä mistään Napoleonin systereistä mitään, enkä minä ole mikään vitu Jari Kähärä. Tuliko selväksi? Sakari oli selvästi hyvillä Antti raivokohtauksesta. Hienoa, Jari. Nyt minä todella uskon, että sinä, se olet sinä, joka itsekin aina opetat, ettei tunteita saa säilyä, vaan ne kuuluu päästää ulos. Mutta yhtä asiaa minä en ymmärrä. Miten sinä olet voinut unohtaa sen jalkarahiasian? Jalkarahi. Sakari alkoi kertoa Napoleonin mielipuolesta Pauline siskosta, joka käytti palvelijattarina jalkarahia. Olipas sinä hullu ämmä. Antti myösi. Jari, ei Pauline ollut hullu, vaan poikkeuksellinen, mutta miten suhtaudut hänen vaatimuksensa saada isokokoinen neikeri kantamaan hänet maidosta ja vedestä valmistettuun kylpyyn, jossa hänen ihonsa pysyisi vaaleana ja kimmoisena? Siis kumman? Jari, onko sinulla kaikki ihan okei? Sakari kysyi. Miten niin? Olet kuitenkin arvostettu ja pidetty psykiatri, joten pidän tuota viittaustasi Pauliin hieman rasistisena. Pauliin. Eikö se ollut äsken Pauline? Paul oli Paulinen mustaihoinen palvelija, mutta tähän kylpemiseen liittyy eräs anekdootti, joka mitä suurimmassa määrin on rasistinen. Aha. Kun hovi paheksui Paulinen tapaa näyttäytyä alasti miespalvelijansa edessä, niin hänpä puolustautui toteamalla, ettei Paul ole ihminen, vaan neekeri. Jatketaanpa seuraavassa.